No hei kaikki, mä olen Erkki Laitila ja mä esittelen tässä vähän semmoista uuden tyyppistä ideaa kuin meta-yliopisto, joka on tämmöinen irtiotto tämmöistä normaalista koulutusjärjestelmästä. Se on tämmöinen avoin yhteisö, jossa jokainen voi vapaasti ilman rajoituksia kehittää, pohtia, että miten yhteiskuntaa saisi paremmaksi tai omaa ammattinsa, omaa asiakastaan parempaan kuntoon. Mulla on tässä tämmöinen esite meta-yliopistosta. Ja sitä löytyy nettisivut www.metayliopisto.fi ja tulossa on englanninkieliset sivut myöskin. Ja taustalla siinä on kirjoittama kirja systeemiajattelusta. Systeemiajattelun tekniikka teostamassa arkiajattelua, joka maksaa 50 euroa. Erityisen värikäs kirja, värikkäimpiä mitä varmaan kirjastolaitoksesta löytyy. Ja sitten sen taustalla vielä on väitökseni systeemin symbolisesta analyysistä lähdekoodin ymmärtämisen teknologiana. Se oli symbolikanalyysissa, nyt puhutaan enemmän systeemeistä. Nämä on samaa sukua keskenään kaksi aihetta. Ja nyt mä tässä käyn läpi, että jos on tämmöistä kriittistä asennetta ja mietitään, että voiko tämmöinen meta-yliopisto, onko se jotain, joka ei perustu mihinkään, voiko se olla jopa huuhata tai näin edelleen, niin mä tässä sitä selkeytän. Elikkä se, tämän kuvan mukaankin, niin se lähestyy tieteen kriteeriä ja pyrkii hyödyntämään mahdollisimman paljon semmoista olemassa olevaa tietoa päättelytekniikasta ja visualisointitekniikasta ja näin edelleen, joka auttaa ihmistä ymmärtämään omaa aihettaan paremmin. Se ykkösasia tässä kriteeristössä on systeemisyys. Elikkä puhutaan valtiosta vaikka Suomi, niin Suomi on systeemi nimeltä valtio. Ja se onkin kuvattu tämä systeemisyys tässä tämmöisenä portaikkona, jossa alin taso on todellisuus, täällä on se Suomi. Seuraavaksi on systeemi ja Suomi on luokka. Oli jo ajattelunkin verrattuna, se on tavallaan tietynlainen välikäsite siellä, tämä systeemi. Ja siihen kuuluu tietynlainen arkkitehtuuri, tämmöinen käsitteellinen ajattelutapa, mitä se Suomi mahtaa olekaan. Ja näitä arkkitehtuuria IT-alalla on hyvinkin paljon selitetty puhuttu. Ja sitten tähän systeemiin kuuluu sisältöä. Ja aluksi, kun me kohdataan joku uusi asia, niin me ei tiedetä siitä kovinkaan paljon mitään muuta kuin oletuksia. Mutta pikkuhiljaa oppimalla se tieto siitä sitten parantuu ja kehittyy. Sillä systeemillä alkaa tulla arvoja. Sitten aletaan miettimään, että onnistuuko se tehtävässä vai eikö se onnistu jossakin vaiheessa. Riippuu esimerkiksi Suomen taloutta, kun mietitään, että kuinka hyvin se onnistuu. Ja kun on saatu systeemille sisältöä, niin sitten voidaan mallintaa sitä, että miten se toimii. Miettiä sen onnistumia, että onnistuuko se hyvin, pitäisikö sitä jotenkin muuttaa ja kehittää näin. Systeemisyydelle saadaan nämä neljä rappusta tässä, jossa on mukana ajattelu, analysointi erityisesti ja sitten arviointi. Ja tämä on sitä tyypillistä systeemiajattelun taustaa. Siinä tulee semmoinen yksinkertainen kehys, että kuka tahansa voi oppia tämän. Ja oli suositeltavaa, että yleensä käytettäisiin aika paljon tämän tyyppistä ajattelua, että abstrahoidaan asiaa ja sitten mietitään sen käyttöön. Se oli systeemisyys ja toinen asia tässä on transformaatio. Se on tämmöinen teoria, puhutaan transformaatioteoriasta, joka meillä on tietynlainen elin tässä, joka saa vastaan inputtia ja sitten se muuttuu outputiksi. Ja se elin, joka tekee tätä transformaatiota, se on systeemi ja se on dynaaminen ja sen mukaan mitä inputtia se saa, niin se sitten tekee vastaavanlaista outputtia ulos. Se on yksinkertainen teoria, todella yksinkertainen, mutta tuotakin kannattaa käyttää paljon, koska se kertoo, että kuka mitäkin tekee missäkin, esimerkiksi talousjärjestelmässä. Seuraava käsitteitä täällä on avaruudellisuus, joka tarkoittaa, että ongelma voidaan määritellä, että se on joku tämmöinen graafi, jossa on nuolia ja niiden välisiä suhteita. Tämä kuva on poimittu biomatrix-teoriasta, joka on tämmöinen eteläafrikkalainen metateorian systeemin käsittelyksi. Mä olen itse pidän sitä siitä paljon, koska siinä on paljon visuaalisia elementtejä ja ne on havainnollisia. Ja tässä esimerkiksi ne toimivat sillä lailla, että ne voi kuvata jatkuvuutta,
Meillä on systeemeillä hierarkia, tässä on kolme tasoa, ylin taso, keskitaso ja alintaso. Ja niille voidaan määritellä sisäisiä suhteita, keskinäisiä suhteita ja näkökulmia. Eli systeemiä voi tarkastella monesta näkökulmasta, jolloin tämä jatkuvuus tulee. Me ajatellaan vaikka Suomea, Suomen taloutta ja talouden eri näkökulmia. Julkinen sektori, yksityinen sektori, kuluttajasektori, vientisektori ja näin. Kun tarkastellaan eri näkökulmista, niin voidaan keskittyä sitten haluttuun asiaan. Esimerkiksi Suomen vientiin, että kuinka se menee. Miten sitä voisi kehittää eteenpäin. No siinä tulikin jo useampia asioita. Tämmöinen avaruusajattelu, että asiat voidaan visualisoida, piirtää kaavioiksi. Ja asioilla on tosiaan keskenäisiä suhteita, myöskin loogisilla asioilla on hierarkkisia keskenäisiä suhteita. Ja jatkuvuus on sitä, että kaikki liittyy kaikkeen ja se kokonaisuus ratkaisee. Se on tämmöinen yleinen sana, että sanonta. Ja erityisesti systeemiajattelussa se tulee esille. Sitten tämmöinen ihmiseen liittyvä kohta tuossa on tietoisuus, eli kun lähdetään jotakin miettimään, niin ajattelu, se muisti kehittyy ihmisellä, osaaminen kehittyy, ajattelu kehittyy. Täällä on tämmöinen metkakuva tietoisuudesta, metakognitiosta, täällä on henkilö, jonka pään sisällä on henkilö, joka, tämä henkilön kroppa on täällä paljon pienempi kuin tämä pää. Ja sitten siellä sisällä on sitä tietoa. Eli ihminen rakentaa se oman maailmankuvansa sillä, että hänellä on se tietynlainen kuvitteellinen pää, jossa pyörii kaikki ajatukset. Ja se on ihan terve periaate, että ihminen lähtee käsittelemään itsensä niin kuin ulospäin, eikä sillä, että näkee, että hän on itse se hallitseva osa ja kaikki muut on sitten itsensä ulkopuolella. Tässä just se kokonaisuus on se, mikä ratkaisee. Ja metakommunitiossa mietitään sitä, että miten asiat suhteutuvat keskenään. Sitten kuudesosa tässä on atomistisuus. Eli asian sisällä on asioita, niin kuin täältäkin tietystä kuvista päättelee. Eli Suomen valtio sisällä on, on maakunnat, mutta maantieteellinen taksonomia. Sitten löytyy tämmöisiä loogisia järjestyksiä, valtarakenteita, löytyy organisaatiorakenteita, löytyy valtioyhtiöitä ja niillä on omat juttunsa. Ja sitten luonnossa on myöskin näitä erilaisia niin sanottuja taksonomioita. Ihmisellä on vielä jopa solut ja molekyylit ja näin. Nämä kaikki kuuluvat systeemiajatteluun ja se riippuu, että mitä haluaa käsitellä, niin mikäkin on kuitenkin tärkeä asia. Ja viimeinen kohta tässä ketjussa, täällä on 7 eri asiaa, jotka kuvaa näitä meta-yliopiston niin käsitieteen tarkastelutapoja. On tämmöinen vapauttava systeemiajattelu, joka tarkoittaa sitä, että voidaan miettiä vaikka poliittista taloudellista järjestelmää tai koulutusjärjestelmää myöskin sillä kriittisesti, terveen kriittisesti, mikä siellä toimii, mikä ei toimi. Ja koko tuo vapauttava emancipatory system thinking, joka tässä kirjassakin tulee heti alkusivulla esille, niin se tarkoittaa sitä, että pyritään löytämään uusia malleja, joissa saavutetaan jotain uutta, merkittävää uutta, kuitenkaan menettävättä mitään erityistä. Mutta se edellyttää yleensä joustavuutta. Työmarkkinoilla tehdään semmoisia päätöksiä, joissa niin poistetaan tämmöisiä päällekkäisyyksiä ja pyritään pois osa-optimoinnista kokonaisoptimointiin. Ja tämä kuva tässä keskellä on meta-yliopiston periaatekaavio, jossa on kehiä. Täällä on sisimmässä kehässä ihmiset, seuraavassa kehässä on talot, symboli niistä, mitä kaikkia me ihmiset olemme rakentaneet. Ja täällä puhutaan ihmisen omasta hyvinvoinnista, puhutaan osa-optimoinnista ja siitä tämmöinen kriittinen näkökulma, että onko oma jostakin onko toisesta pois. Eli onko tässä tämmöinen kilpailuasetelma, joka korostuu liikaa. Ja tämän kehän nimi on, seuraavan kehän nimi on metataso. Ja se kuvaa just näitä meta-ajattelupiirteitä, että voidaanko me saavuttaa semmoinen taso, jossa kokonaisoptimointi löytyy? Eli Suomessa voitaisiin yhdistää eri toiminnan alat, elinkeinoalat, koulutusjärjestelmä, hallintorakenteet ja näin edelleen. Ne löytäisivät tätä kokonaisuutta, kokonaisyhteistä hyvää. Ja tuossa puhutaankin yhteinen hyvinvointi. Ja silloin sivistyksen korostaminen ja oppimisen kehittäminen on yksi niitä tärkeitä asioita, että saataisiin uudenlaisia ratkaisuja aikaan. Siitä kaikki varmaan ovat samaa mieltä.
Ja yksi keino, miten päästään kokonaisoptimin tasolle, on juuri, että löydetään esimerkiksi kilpailuyhteiskunnasta semmoisia malleja, jotka on tietyllä tavalla vääristyneitä, joita pitäisi korjata ja parantaa, jolloin sieltä hävinnee päällekkäisyydet. Ja tässä puhutaan tämmöistä optimointioperaatiotutkimuksen perusasioista, että millä eri tavoilla esimerkiksi Suomen kuljetussektori, logiikka, logistiikka, näin edelleen saataisiin parempaan kuntoon. Näitä voidaan matemaattisesti lähestyä myöskin. Ja tässä on nyt näitä peruskäsitteitä, minkä metayliopisto perustuu, koska se lähestyy näitä asioita. Ja tiivisti sanottuna tämä Kurrisin tekniikka, niin se esittää menetelmiä, esittää asioita kaavakuvina, hahmottaa asioita systeemeinä ja päätellä niistä tuloksia, jolloin sitten tämä henkilön tietoisuus kasvaa ja voidaan esittää esimerkiksi poliittiselle yhteiskunnallisille päättäjille uusia malleja tai käynnistää parempaa keskustelua, jolloin silloin tullaan tähän metayliopiston ideaan, että miten yhteiskunta voisi toimia paremmin, niin kun ihmiset ensin oppivat ja haluavat kriittisesti lähestyä ongelmia ja sen jälkeen löytää niitä ratkaisuja. Kiitoksia.